Hei kaverit, tänään päätimme kuvata kemian laboratoriokokeemme. Olen aina halunnut kokeilla jotain sellaista. Ollakseni rehellinen, olen aina ollut liian pelokas kokeilemaan näitä kokeita. Älä huoli Stanley, tästä tulee oikeasti hauskaa, lupaan sen. Okei, lopettakaa puhuminen, tulkaa tänne kaikki te. Selvä, niin monta erilaista väriä. Kuvittele, jos sekoitat jotain väärin ja meistä tulee hirviöitä, se olisi niin siistiä. Niin Joo, toki, ja jopa supersankareita. Ihan oikeasti, miten se on mahdollista? Jos haluat tulla supersankariksi, sinun täytyy vain mennä tämän videon alle ja klikata tilausnappia. Ihan oikeasti, sun täytyy vain tilata. Kun taika tapahtuu, tilaan varmasti omalla tililläni. Hei kaverit, voitaisinko jo aloittaa? Tässä mennään kaverit. mietin mitä se on. Mielestäni meidän pitäisi tehdä se iso punainen. Punainen tilausta varten. Vau. Mikä tää on taas? Ihan sama, lisätään vain. Anteeksi opettaja, onko tämä edes turvallista? Ei huolta. Mitä tapahtuu? Pitääkö näin tapahtua? Näyttää niin siistiltä. Mitä olette tehneet? Oi ei. Voi luoja. Tunnen uskomatonta voimaa. Mitä? Kiitos. Lapset, nyt voi näyttää maailmalle, keitä olemme. Voi pääni, hei kaverit, oletteko kunnossa? Mikä se oli? Hei kaverit, muistatteko mitä tapahtui? Muistan vain, että lisäsimme joitain nesteitä ja sitten tapahtui suuri räjähdys. Ehkä muutenkin, missä opettajamme on? On varmaan kuullut suuren räjähdyksen ja pelästynyt ja juossut pois. Kaverit, minulla ei ole hyvä olo. Mä luulen, että meidän täytyy mennä lepäämään. Joo, meidän pitäisi mennä kotiin. Lähdetään! Miksi teimme saman asian? Mikä se oli? Mennään kotiin, joka tapauksessa. Häh? Mitä tää lehti tekee täällä? Onks tää pila tai jotain? Miksi täällä on niin paljon lehtiä? Häh? Miksi täällä on niin paljon? Tää täytyy olla pila, eikö niin häh? Lisää lehtiä, mitä tapahtuu? Odota, minun täytyy mennä nopeasti suihkuun. Tarvitsen yksityisyyttä. Näytän pensalta. Katso minua, vesi kasvatti minut pensaaksi, mitä teen? Kaverit, en tiedä miksi, mutta mitä tahansa teen, minulla on kuuma, minun täytyy virkistäytyä, kaunis päivä, eikö niin? Mitä? Vesi kiehuu. Hei kaverit, yritetään uudelleen. Jotain outoa tapahtuu. Siinä se on, mitataan lämpötilani. Mitä? 220 astetta, olenko tulossa hulluksi? Miten se on mahdollista? Mitä minulle tapahtuu? Minun täytyy mennä kävelylle, etsitään jotain. Vaikea valinta. Okei, tämä yök. Ehdottomasti ei. Tämä ehkä, mutta silti ei. Käteni ovat jäässä. Odota hetki, mikä tämä on? Miten tämä on edes mahdollista? On niin kylmä. Mitä? Oho, kuka? Mitä tapahtuu? Mekko myös, mitä tapahtui? Tämä on jäätä. Entä jos lähden ulos näin? Mitä? En ymmärrä mitään. Okei, mitä? Mitä tapahtuu? Minun täytyy kertoa kavereille. Hei kaverit, jotain hullua tapahtuu minulle. Sama täällä. Joo, se on todella outo. Katso, aion näyttää teille jotain, mikä järkyttää teitä. Katsokaa tätä. Se on vain maissia. Ja mitä tapahtui? Katso sisään, tuoretta popcornia.
Voisit siis muuttaa asioita popcorniksi. Ei, Maria, minulla on tulivoimat. Tuo on aika siistiä, Ivan, mutta katso tätä. Vau, mikä tämä on? Oletko lehtimies? Minua kutsutaan Bushmaniksi. Maria, nämä ovat sinulle. Mutta pelkään, että ne jäätyvät käsissäni, kun pidän niitä. Mitä sanoit? Kaikki rakastavat kukkia, miksi et ota niitä? Okei, varoitin sinua. Katso. Mitä? Minulla on kylmävoimia. Hei, en tiedä miten, mutta luulen, että muutumme supersankareiksi. Tullaksemme oikeiksi supersankareiksi tarvitsemme jotain muuta. Mitä tarkoitat tarkalleen? Palaan pian. Hei, mä voin kokata mitä haluan vain 5 sekunnissa. Nyt voin piiloutua mihin tahansa metsään haluan. Hei, meistä tulee supersankareita ja aiomme pelastaa maailman. Voi älä nyt. Tässä. Oh, mikä tää on? Tämä on uusi pukumme. Vau, tää on oikeesti tosi hieno. Luulen, että pidän enemmän istuvammasta puvustani. Kuule Stan, me ollaan kaikki samalla tiimillä, joten kaikkien pitää pukeutua samanlaisiin asuihin. No niin, hei, miltä teistä tuntuu? Tuntuu hyvältä. Minä olen Stan. No niin, supersankarit, on aika toimia. 3, 2, 1, supersankarit. Te kurjat ihmiset, teidän päivänne ovat luetut. Kukaan teistä ei pysty vastustamaan minua. Minun täytyy sammuttaa hälytys. Mä teen sen näin. Joo, sain sen. Se toimi. Oh, mitä tapahtuu? Hei, voisitko antaa kyydin poliisiasemalle? Kuka hitto sinä olet? Olen supersankari ja olen täällä rankaisemassa sinua auton varastamisesta. Istu tässä ja mieti mitä olet tehnyt. Haluan mennä hakemaan poliisit. Auttakaa, joku auttakaa, sattuu niin paljon. Tarvitseeko joku apua? Joku auttakaa minua. Sinä tarvitset jäädytyksen. Joo, Tämä varmasti auttaa, nouse ylös. vau, joo, nyt on tosi hyvä, kiitos, tunnen oloni paljon paremmaksi, nyt olet oikea supersankari. Aina mukava auttaa. Kiitos paljon. Ensimmäinen supersankari, jonka kanssa treffeilen. Mennään. No mitäs nyt? Ole hiljaa. Voinko auttaa teitä? Kuka hitto sinä olet? Minä, se joka lähettää sinut vankilaan. Ja vielä yksi asia. Laita nopeasti tykkäys tämän videon alle. Tykkää mistä? Oh, ei se teille ole. Laittakaa nopeasti tykkäys tälle videolle nyt ja nostakaa kädet ylös. Hei, poika, mene tekemään läksysi. Annan sinulle 5 sekuntia. Mitä aiot tehdä? 4, 3, Tule. 2, 1. Ai. Toisten tavaroiden ottaminen on väärin. Sano hyvästi elämällesi, sinä surkea poliisi. Et voi tuhota ihmiskuntaa. Olet niin hauska. Kuka aikoo pysäyttää minut? Meillä on uusia sankareita kaupungissamme, ennemmin tai myöhemmin he tulevat sinun peräsi. Se jää nähtäväksi. Ja sitten tartuin häneen, okei, ja sitten heitin hänet, hänen olisi pitänyt olla siellä. Hei, se oli uskomatonta. Todella hienoa. Tervehdys, hyvät ihmiset. Kuka ihmeessä tuo on? En tiedä. Olen viimeinen, jonka näet silmissäsi. Aion saada hänet tanssimaan. Ivan, käy kiinni. Saat tästä
Kiitos avustasi pienet ystävät, kemialliset kokeilunne antoivat minulle supervoimat. Kuulitko hänen ääntään? Hän kuulostaa kemian opettajalta. Tällä kertaa opetamme hänelle läksyn. Hei sinä. Emme pelkää sinua. Luulin, että tää olisi paljon helpompaa. Samaa mieltä. Mitä teemme? Lopeta panikointi, me olemme supersankareita. Joo. Ja meidän täytyy toimia tiiminä. Joo. Me hoidamme tämän. Ei, älä ammu, kädet ylös. Antautuminen on viisas päätös. Missä ne muut ovat? Etsitkö minua? Okei, Maria, nyt sinun vuorosi. Niinkin. Tule Ivan viimeinen laukaus. Nopeasti. Ota hänet kiinni, ei voi olla, me teimme sen. Pysy nesteytettynä. Vau. Kyllä. Se oli mahtavaa. Muutimme hänet lammikoksi. Katso tätä. On niin väsyttävää olla supersankari. Joo. Ei enää maailman pelastamista tänään. Ivan, Maria, oletteko kunnossa? Hei, mikä teitä vaivaa? Haluaa ei, kaverit, pysykää kaukana hänestä. Hän yrittää tappaa meidät, hän on superkonna. Rauhoittukaa, olen teidän opettajanne. Stan, odota, hän saattaa oikeasti olla meidän opettajamme. Entä supersankarit, kaikki ne rikokset, hän halusi vallottaa maailman. Mistä puhut? Sekoitit väärät ainesosat, aiheutit räjähdyksen, joka nukutti kaikki. Oikeesti, mä olen niin helpottunut. Luulin, että kaikki oli totta. Olen niin iloinen, että se on ohi. Haluan olla supersankari ja pelastaa maailman. Oletko hullu? Katso, mitä sotkua olet tehnyt. Olemme pahoillamme. Jälkiistunto kaikille. Kaverit, lähdetään täältä ennen kuin hän muuttuu oikeaksi konnaksi, joten tykätkää, kommentoikaa ja tilatkaa kanava, hei!